Moi, mun nimi on Arman Alisad, inhimillisten uutisten marraskuun päätoimittaja. Yksi lause, minkä mä kuulen tosi usein on, että Arman, sä näet tosi paljon kurjuutta sun matkoilla. Pitää paikkansa, että mä näen mun matkoilla paljon ihmisiä, joiden elämä ja arki on äärimmäisen vaikeaa. Mutta kyllä mä koen, että mä näen mun matkoilla paljon enemmän iloa, onnea, toivoa ja rakkautta. Se lähimmäisen rakkaus ja yhteisöllisyys, minkä mä näen ihmisten elämässä, jotka elää äärimmäisen vaikeassa olosuhteissa, on sellaista, minkä mä toivoisin näkevän meidän kaikkien arjessa. Mä haastan teidät viettämään marraskuun siten, että te teette päivittäin yhden hyvän ja epäitsekkään teon, jolla te autatte lähimmäistänne. Ja se teko voi olla ihan mikä tahansa. Mä toivon, että muistaisitte sen, että ne asiat, mitkä on joillekin itsestäänselvyyksiä, on toisille kaukaisia tai jopa mahdottomia unelmia. Rohkea rakastaa.